Moro moro. No moro. Mikrofonit päällä, kamerat päällä. Kyllä. Täällä ollaan Sisu-gymillä, kuten aina ennenkin. No. Kukas meillä on täällä? Hannula Joona, Baby Hulk. Okei, mistä tuo Baby Hulk-nimi tulee? No se on itse asiassa, mä en tiedä onko mä kertonut tätä aiemmin, mutta semmonen kaveri kuin Manuel Pinto on näyttelijä, sit se painii tuolla GB:llä, niin sitä kesti jo jonkun aikaa, kun mulla oli semmonen Baby Monkey-paita, mitä mä käytin sit treenatessa, niin sit se kävi aina kuittailemaan mulle vaan, että hei Joona, et saa mikään Baby Monkey, vaan et sä oot Baby Hulk. Okay. Niin sitä kun oli kestänyt jonkun aikaa ja mä olin vähän niinku tapellut vastaan, että lopeta nyt, että älä lässytä tota juttua. Niin sit se vaan oli semmonen kaunis torstai-aamu ja sit tuli siihen, että nyt Joona vaihdetaan toi nimi, että nyt se muuttuu. Ja Okay. ei siinä ei ollut tappelemista vastaan, mutta se oli ihan hauska. Se on ihan Manuel Pinton keksintö. Okei. Okay. Sulla on aika kiinnostava ottelu tulossa tuossa tämän viikon lauantaina. Kevin Niemistä vastaan Ice Cage 4. Joo. Mitkä fiilikset tällä hetkellä, kun ajattelet sitä asiaa? No, mä oon itse asiassa aika vähän tuhlannut aikaa se enempää mihinkään analoimiseen tai tälleen, että mä en mieti sitä niinku minään suuren spektaakkelina, mutta hyvät fiilikset, kiva päästä ottelee, mullakin on 1,5 vuotta taukoa nyt, niin silleen tosi siistiä, että saa kuitenkin vielä tossa tapahtumassa otella ja vastustajana on kuitenkin ihan kova kaveri. No onhan se nyt täyteen myyty Helsingin jäähalli. No just, et silleen niinku hyvät fiilikset ja odottavat. Ei ole liikaa jännitystä, eli liian vähän, semmoinen sopiva. Joo. Mitä sä tiedät tuosta vastustajasta? No mä tiedän sen, että se on niinku yksi kokeneimpia amatööriottelijoita varmaan Suomessa. En mä varmaan valehtele kauheasti, jos mä näin sanon, mutta semmonen pystynäppärä. En mä oikein se enempää. Mä oon jonkun matsin kattonut siltä ja varmaan niinku siinä pystyssä on ne hänen vahvuudet. Joo, ootko ikinä treenannut hänen kanssa? En oo. Ootteko tavannut? On joo. Ollaan kätelty tuolla, muistaakseni Kareliassa nähtiin ainakin. Joo. Ja mun mielestä sen matsin mä just katsoin. Joo. Milloin onks Kevin ottanut, siis Kareliassa ottanut matsin? Joo, se otti silloin. Siitä on jo aikaa, ainakaan viime talvena ollut. Ei. Se oli se edellinen siitä. Joo. 2023. Ei varmaan silloin käynyt mielessä, että voi olla, että joskus vielä kohtaatte loppuun myydyllä Helsingin jäähallilla. Ei todellakaan. Tolleen se on hauska, kun sitä ajattelee. Että vitsi, niinku, siinä ollaan kätelty ja oltu niinku ihan hyvin fiiliksi ja sitten ollaan menossa lyömään toisimme naamaa. Silleen, mutta tää on siisti laji just siksi. Paljon muuttujia ja yhtäkkiä siis tämmöisiä muutoksia. Ja varmaan silloin, jos olisi joku sitä sanonut, niin en mä olisi edes uskonut sitä, että mä tuottelen sen. No mitkä sun omat vahvuudet on tuossa vapaa-ottelijana? No ehkä mä oon aika kova päine. Niin kuin mä sanoisin, että ennen kaikkea se, että mä tykkään kuitenkin siitä ottelemisesta. Mulle se ei ole niinku semmoinen haaste, että mun pitäisi pakottaa itteni johonkin fiilikseen. Enemmän treeneissä se on, mutta sitten niinku lajitaidollisesti niin varmaan monipuolisuus. Alkuunhan mustakin on niin paljon povattu sitä, kun mä oon aloittanut siellä taikulla, niin sitten, että mä oon taikkuottelija, pystyottelija. Se on mulla siellä. Mä en oo päässyt vielä itse asiassa näyttää sitä ihan enkä muutenkaan mun koko potentiaaliin. Niin sitten taas se, että mä oon oikeasti aika hyvä painiikki. Ja mä väitän, että ehkä se semmonen niinku monipuolisuus on se mun vahvuus. Joo, mä kuulin tuosta ohimennen, muistaako tästä viikko vai pari aikaa, niin toi Teuko Lehmonen tuossa käytävällä puhuu, että Joona on kyllä yllättävän väkevä painija. Joo. Että se oli semmonen ihan sivukorvalla kuultu kehu painitaidosta. Joo, no ne on ihan kiva kuulla. Ei ne ikinä mulle sitä sanoa. Miksei kukaan kehu mua tiedä. kasvotusta? En tiedä. Muistakaa kehua kasvotusta. Joo. No sä oot jonkun aikaa ollut täällä Sisulla treenaamassa. Kuinka kauan sä nyt oot ollut täällä? Tammikuusta. Joo, miten sä päädyt tänne? No itse asiassa mulle oli jo jonkun aikaa sitä myyty. Tossa oli silleen, että niinku viime vuoden loppu
loppu, niin mähän olin itse asiassa vähän jo laittamassa hanskoja naulaa. Okay. Sekään ei nyt ole, en mä siitä ole silleen sen enempää enää ajatellut, mutta se oli aika lähellä. Ja sitten Matias, hyvä frendi, niin sanoi mulle monta kertaa, että mene sen sisulla. Että Sami on hyvä jätkä ja se on. Ja sit, kun tää on kuitenkin itselle silleen aika lähellä, mutta mä joudun kuitenkin ajaa tosta fiikistä aina, niin kyllä se oli sit vähän semmonen, mikä hidasti sitä steppiä tulla. Mut siinä oli monta muutkin sattumusta, että mä löysin takas salille sitten. Niin mä otin vaan sit itteni niskasta kiinni ja laitoin Samille viestiä ja Sami otti avosylin vastaan. Ja sitten tänne, kun mä astuin ekan kerran, niin oikeastaan se oli aika selkeä, että tänne mä jään. Ja täällä on hyvä olla. Ja sai ehkä itsestäni aika lailla kaiken irti, mitä mä haluankin saada. Et toivotaan nyt niinku se otteleminen ja sen kautta niinku myös sen taidon tuominen sinne otteluun. Se on se mun päätavoite. Ehkä sitä mä eniten ajattelen tässä niinku valmistuessakin matsiin, että oispa nyt se kerta, kun mä saan sen mun potentiaali esille siellä matsissa. Koska sitten kun mä saan sen esille, niin sit se on hienoa vapautta. Joo, mitä sulla olisi tarkoittanut se, kun sanoit, että olit pohtinut sitä hanskojen naulan laittamista, niin olisiko se tarkoittanut sulle, että sä lopetat treenaamisen vai kilpailun vai mitä se olisi tarkoittanut? No ainakin se kilpailemisen. Ja oli siinä niinku muutenkin elämässä sellaisia kysymysmerkkejä, että rupesi miettimään, että pitäisikö mun niinku keskittyä muihin asioihin. Ja sit kun ei oikein mistään tuntunut ikin tulevan mitään, että oli tosi vaikea kaikki matsit ja nää järjestää ja jotenkin reenaaminenkaan ei enää niinku maistunut samalta, niin kyllä se oli niinku sitä ihan ainakin kisaamisen lopettamista. Matsien järjestäminen oli vaikeaa? Joo, tai mä jotenkin, oli niin paljon mennyt niinku pieleen, että mä olin valmistautunut matsista, oli jäänyt matsi niinku saamatta, että siellä oli tullut joku peruuntuminen tai sitten nyt viimeinen oli mun oma peruminen, kun olkapää vaivas. Ja sitten kun ne paikat alkoi olla kuitenkin jo silleen aika lailla kunnossa, mutta sitten se olikin aika vaikea, kun siinä oli mennyt ehkä vähän liian kauan omasta mielestä mukaan. Vähän semmoinen looseri-fiilis siinä oli, niinku, että semmoista se sitten, että rupesi kelailemaan niitä. Mutta joo, kisaamisen lopettamista ennen kaikkea. En mä usko, että mä ikinä häviin täältä tatamilta. No mitä se olisi sitten tarkoittanut ne muut jutut sulle? Anteeksi, mitkä? Niin mitä ne muut jutut olisi tarkoittanut sit, jos ajattelet, että olisit keskittynyt muihin juttuihin? Niin no siis se olisi ollut enemmän varmaan justiin työura ja semmoisen niinku muun elämän luominen. Tää vie aika paljon aikaa kuitenkin ja tässä on niinku kaikki aika, mitä mä täällä oon, niin se on pois sit jostain muusta. Ja sit kun mä en oikein osannut tehdä tätä silleen aiemmin ehkä, että mä vaan käyn täällä. Et siinä on aina ollut joku selkeä tavoite ja on halunnut kuitenkin pystyä sit suoriutumaan hyvin treeneistä plus matseista, niin sitä semmoista normaalia elämää. Joo. Olen kuullut, että sä oot peltiseppänä työskennellyt. Eikö niin? Pitikö sitä Joo, se pitää paikkansa, kyllä. Joo, nyt toki mä lopetin, mutta hommat siinä. Niin ainakin, oliko se näin, että lopetetaan ajaksi tämän ottelun valmistautumisajaksi vai ihan kokonaan? No tässä nyt ottelun valmistautumisajaksi. Et sitten on mulla tossa keikkahommia vielä ainakin. Ja siis, niin oliko sulla siitä? Joo, meinasin kysyä sitä, että mitä se käytännössä tarkoittaa peltisepän hommat, sehän voi olla aika monenlaista, niin mitkä hommat ne on niin sulle? Mulla oli listapeltisepän työt. Siinähän on just se haaste, että ihmiset ei ehkä aina käsitä sitä eroa, mutta siis mä teen kaikkea, mitä rakennuksilla sä näet peltiä, mikä suojaa sit rakenteita, mutta noit peltikattoa itsessään en tee, että niitä en ole tehnyt. Mutta tarkoittaako se esimerkiksi jotain semmoisia listoja, missä menee jotain sähköjohtoja ja jotain tämmöistä? No voi niitäkin mennä. Vai mitä? Ei ole minkälaisia listoja? Siis käytännössä esimerkiksi ikkunan vesipelti on hyvä esimerkki. Okay. Että semmoinen tippapelti. Kaikki mikä suojaa, sitten sama räystäät, sit kasetointeja, IV-konehuoneiden profilointia. Sitä mä niinku melkein kaikkea. Ihan kaikkea, mitä sä rakennuksilla näet, mutta sitten tuommoista niinku rivipeltiä vaikka kattoihin, niin ei tule tehtyä. Joo. No sekin on semmoinen, että peltiseppäkin eikö voisi olla aika moni sellainen
että se voisit työskennellä jossain tehtaalla, tehdä jotain yhtä juttua vaan siellä, tai sitten just rakennuksilla, tai voisi olla monessa paikassa. Että se pelkästään, jos sanoit peltiseppänä, niin sitten varsinkin sellaiselle, joka vähän tietää alasta, niin se ei kerro vielä mitään. Niin, no joo, kyllä. No se on ihan totta. Et kyllä mä oon ihan rakennustyömailla listalla. Voisihan mä olla niinku tehtaalla, vaikka on kantaa. Ja mulle tuli just ensimmäisenä mieleen, kun mä oon ollut metallikonepajalla, että sä oot varmaan jossain pajalla. Joo, okei. No joo, totta. Mä en oo ite funtsinut. Totta. Ja sit onhan siinä niin, osahan niinku ite kantaa omat peltinsä. Mutta meillä oli siis tää edellinen firma, missä mä olin, niin sillä, että tilattiin ja pellit tuli. Et ei mun ole tarvinnut kantata peltiä siellä siinä firmassa. On mulla niitä, että mulla on lappu ja mä oon vienyt pajalle. Mutta mä en oo ite ikinä kantanut peltiä. Joo, pelkkä asentaja. Joo, ootko kauan niitä hommia tehnyt? No rakennusalan työt mä aloitin 16-vuotiaana. Okei, minkä ikäinen sä nyt oot? Nyt mä oon 29. Noniin. Mut sit siinä välissä on muutama myyntivuosi. No mitä sä oot myynyt? Mä myin standille ja sit ovelta ovelle. Mitä tuotteita? No sähköä, sit mä oon myynyt hyvän tekeväisyyttä. Tai se oli itse asiassa varainhankinta. Ja sitten valokuitua. Joo, kauan sä näitä hommia? Kyllä siinä tuli pari vuotta, mulla tuli niitäkin touhtia. Itse asiassa vieläkin tein kyllä niitäkin. Mutta siis en koko päivästä, mutta niitä teen nyt kyllä silleen kans keikkoja. Joo. Et myyn. Et jos mut näkee jossain myymässä sähköä, niin ei ole semmoista yllätysmomenttia kenellekään. Se on ihan mun yksi homma. Oletko se jossain kauppakeskuksessa tai jossain tämmöisellä standilla vai? Ollaan kauppakeskuksilla sit ulkona, varsinkin jos kesä nyt antaa noin säät silleen sallii sen, niin kyllä me yleensä sit käytetään hyväksi niitä kelejä, mitkä mahdollistaa ulkomyymisen. Joo, no miten sä sitten tän niinku handlaat tän balansoinnin, sanotaan peltisepähommia ja sitten myyntiduunien välillä, että miten sä valkkaat, että okei, tänään mä menen tekemään tota ja tänään tota, vai miten sulla valikoituu nämä keikat? Niin, no se on kyllähän onhan se vähän sekoilua, että kyllähän tuossa on ollut. Mähän jonkun aikaa, kun mä olin tuossa palkallisena, niin mähän kävin 7–11 töissä, sitten mä ajoin tänne ja aamureenit, sitten mä jäin, mulla oli ne iltareenit vielä. Ja se on aika moista sitten. Kyllä se niinku verottaa. Ja sitten jos ei ole mikään maailman paras nukkuja, niin ei, mä tarkoitin vasta, että miten sä valitset, että kun sä sanoit, että sä teet vielä edelleenkin näitä myyntiduuneja, niin miten sä valkkaat, että minä päivänä sä teet myyntiduuneja ja minä päivänä sä teet näitä? Se on hyvä. Mulla on silleen, kun on kaveri tossa, niin mä pystyn vähän sen kanssa. Onko se joku tämmöinen työnvälitysfirma, että tarvii aina jonnekin? Ei. Se on ihan myyntipumppu. Okay. Ja sitten kaveri vetää siellä esimerkiksi sitä sähkömyyntiä, niin mä oon sitten sen kautta saanut aina mennä. Ja sitten sulla on kans kaveri jossain peltifirmassa ja sitten sä saat sinne kans keikkaa? Joo, no nyt siis joo kyllä. Et sit mä pystyn sen kautta, mä tiedän jo kesällä kyllä, että ne on niinku sovittu, mutta aloitus on vielä semmonen. Joo. Mutta toki nyt kun tää matsi on matsattu, niin mulla on aikaakin, että sillähän se menee. Et sit mä pystyn joustavammin menee töihin. Joo. Nyt tähän mä en ota mitään tähän enää tietenkään. Joo, ihan mielenkiintoista tommonen, tai silleen mielenkiintoista, että usein monissa duunipaikoissa ollaan silleen aika jopa joustamattomiakin tolle, että pystyisi tekemään tolle, että tekisi vaikka kahta vähän erilaista. Että monesti ne duunipaikat tykkäisi siitä, että ihmiset olisi siellä koko ajan. Ja niin, kyllä. Että tietäisi sitten hekin resursseista, että tämä tyyppi on täällä maanantaista perjantaihin tästä Hamaan Tappiin saakka, niin se olisi varmaan semmoinen tavoitetilanne monille firmoille. Ja on se, siis mulla on ollut silleen aina ihan hyvä tilanne, että justiin vaikka tämä, missä mä olin ihan tuntihommissakin, niin siinä kyllä sitä joustoa oli. Että mä sain käydä täällä. Kai se on sitten, kun en mä tiedä, osaa puhua, osaa selittää sen tilanteensa ja eihän sitä mitään saa, mutta toki niin kuin vaikeahan se olisi itse, jos ei saisi mistään joustoa, niin käydä täällä tai tehdä mitään. Että siinä mielessä sitten kai sitä löytää ne semmoiset paikat ja ihmiset, jotka joustaa. Mutta joo, kyllähän siinä pitää myös kiitollinen olla sit, kun saa joustoa. Jep.
No sitten me kuulin myöskin semmoista huhua, että sä oot asunut tuolla Thaimaassa ja treenannut siellä ja vilkasin sun IG:stä tuossa eilisiltana, että oot ilmeisesti otellutkin Thaimaassa. No useaseen otteeseen. Joo, milloin se siellä oot asunut? Mennyt jo vuosiluvut ihan sekaisin, mutta olikohan 2018? Kyllä se taisi olla 2018 Joo. vuoden. Ja sitten silloin ottelikohan mä silloin 4 kertaa siellä. Ja sitten mä oon käynyt siellä ottelemassa sen jälkeen vielä muutaman kerran. Oliko sulla silloin ideana, kun lähdit sinne, että lähdet ottelemaan vai mikä sulla oli meininki? Oli ihan, että silloin niinku elämä muuttui silleen aika selkeästi, niin mä päätin, että mä laitan nyt resurssit siihen itteen ja ajan urheiluun. Mä lähdin sinne ja tavoite oli oikeastaan niinku ihan nyrkkeilyssä saada kokemusta. Ja Thaimaa nyt tuntui luontaisesti mulle ainakin semmoiselta paikalta, missä pitäisi sit onnistua. Niin oli se kyllä tavoite ihan otellakin. Joo. Ja ehkä sitten siinä kävikin silleen aika vahingossa, että sitten niitä matseja rupesi tulee kyllä. Ja vielä viimeinenkin reissu, kun mä kävin siellä, niin olisi ollut tarjolla kaiken näköistä ottelua. Sais niistä rahaa siellä? Saa. Ei nyt mitään suuria, mutta kyllä niillä pystyy siellä esimerkiksi, että sit jos siellä mäkin ottelin siinä pääillassa Max Muay Thais, niin kyllä ne silloin oli lähemmäs 500 ne palkkiot. Et siellähän se on sitten ihan ok. Et jos kerran kuukaudessa semmoisen matsin ottaa, niin sit pystyy pystyy elää. Joo, kun ei mulla oli aika hyvä diili siinä niinku salilla silloin, millä treenasin. Et se oli kyllä kiva, varsinkin kun asuin siellä pidempään. Mitä tarkoittaa hyvä diili? No mä sain niinku kaikki vedet, ruuat ja treenit niinku tosi hyvää hintaa. Mitä mä maksoin? Oliko se joku 400 euroa? 400-500 euroa. Ja asuminenkin siihen vielä? Joo. Siinä oli kaikki. Et se oli silleen hyvä diili. Silleen. Mulla oli se tietty friendin kautta siellä oli. No miten sitten päädyit lähteä takaisin siltä, että et jäänyt sille tielle sinne? No itse asiassa tässäkin on hauska tarina. Mä jouduin jäämään sinne alkuperäisesti. Oli mulla koko ajan vuosi oli tavoite olla siellä, mutta siitä se venyi, oliko kuukaudella, että mä olin vuoden ja kuukauden. Koska siinä puolessa välissä reissuun, niin mä olin semmoisella marketilla, missä mä mun syliin tungettiin koira. Et kun siinä oli se koiraosasto ja sitten se vaan niinku tungettiin sieltä ja sitten mähän kävin niinku sen jälkeen, kun mä olin antanut sen koiran takaisin, tää menee nyt vähän lässyttävästi, mä en tiedä kuinka pitkä sä haluat, mutta ne on yleensä kestänyt semmoisen tunnin verran. No niin, mä kerron tämänkin storin. Sitten se koira oli ihan sairaan söpö. Se oli niinku jotain, siis mä oon vähän semmonen tunteeton tyyppi varmaan muuten, tai tunneskaala on vähän köyhä, mutta silloin siis joku vaan tuntui itse siltä, että ei hitto. Ja sitten mä tungin sen koiran takaisin ja lähdettiin siitä kaverin kanssa menee ja sitten se sanoi, että käydään niinku syömässä tossa, että ei tässä mitään hätää ole. Ja sitten mä söin ja mä olin ihan poissaoleva, mietin vaan sitä koiraa ja sitten yritettiin lähteä siitä vielä vähän kävelee, katsottiin ja sitten mä vaan jossain vaiheessa sanoin, se oli silleen Fredi yritti kyllä vielä, että koetut vaan, että ei tässä mitään, että syödään ja otetaan rauhassa. Ja sitten mä vaan tokasin, että jos mä ikinä otan koira, niin se on toi koira. Että mä en saa tätä fiilistä niinku pois. Ja sitten mentiin siihen ja sanoi, että sitten me mennään tuohon. Et kun se näki musta kans varmaan, että ei toi äijä pääse yli tosta asiasta. Sitten mä menin nappaa sen koiran sieltä, siinäkin kaiken näköistä tapahtui, mutta anyway, niin sitten se rupesi, mä laitoin siskoa tuonut Romaniasta noita kulkukoiria, niin mä laitoin sille ekana viestiä, että mitä tarvii tehdä, että saa koira Suomeen täältä. Ja se oli eka, että ei helvetti, joo näin, että oot sä ihan tosissas. Että et sä nyt ostais. Mä sanoin, että kun mulla on jo periaatteessa niinku koira, että saadaanko me tää täältä Suomeen. No siitä se lähetti mulle kauhean kasan kaikkea matskua. Ja sit mä tajusin, että tää vaatii hommaa. Siinä on puolen vuoden karenssi itse siellä maassa. Niin mullahan meni sitten jonkun aikaa, että mä joudun myös hoitaa niitä koiran asioita, että mä sain sen koiran tänne Suomeen, siinä on yksi syy myös, mutta se on hyvä. Ja se oli myös se yksi syy, miksi mä tulin sitten takas vastaisiksi tähän kysymykseen, koska sit se pitää myös, mä olin niin kuin saanut ne asiat hoidettu, niin mä sain sen myös Suomeen, niin sitten sitä kautta. Olen myös sitä monta kertaa miettinyt, että vitsi, jos olisi jotenkin, että pystynyt, olihan siinä tietty sitten, että oli se vaan tultava.
No miten teille sitten Suomeen tulo meni ja miten teillä on koiran kanssa sen jälkeen mennyt? Menikö se, minne se meni? Jääkö se sun kanssa asua vai? Joo, se on mulla. Se on mun vauveli. Se on ihan hyvin lentokoneeseen. Mähän opetin se. Se meni tosi hienosti. Siis opetin menee tällaiseen, mikä se on, kantokoppa tai semmoinen iso, mikä menee lentokoneeseen. Niin siihen niin tosi nätisti siinä aina niin kämpällä meni sinne. Sitten me ollaan siellä lentokentällä, niin eihän se nyt vittu mene tonne noin, se kattoo vaan, että varmaan mene, että mene itse. Ja sitten siinä oli nämä lentokentän työntekijät oli vähän kauhuissa, kun nehän ei siellä oikein noita koiria osaa käsitellä. Ja toi oli kuitenkin, vaikka se oli vuoden ikäinen, vähän vajaaksi se oli, tuommoinen Amerikan bully, niin niillähän ne on semmosia, että ne pelkää. Niin mä jouduin sit sitä väkisin tunkeesta taistelemaan vastaan. Niin toivottavasti se ei ollut sille dramaattinen, koska hyvin se lento meni ja ihan innoissaan se oli, kun Suomen päässä sitten tulli tarkasti se, ei siinä ollut mitään. Joo. Se oli ihan mukana meiningissä sitten, siitä lähtien. Noniin. Mulla oli joku, niin siitä piti kysyä. Sä sanoit tuosta sun tunne-elämästä, että on jotenkin köyhää, niin mitä se tarkoittaa? Niitä, ehkä mä heitin sen vähän rankasti, mutta siis, no tommonen, no kai sitä kaikki vapauttajat, tai en mä nyt halua kaikkien suulla puhua, mutta jos tämmöisiäkin hommia tekee, niin tarvii jotain skaalaa aina laajentaa, koska no niin kuin nämä kaikki jännitykset, kaikki muut, niin esimerkiksi tällä hetkellä, jos meni itseen, niin ei mulla oikeastaan mitään tunnetilaa sinänsä. Että jos mä tiedän, että kun se ottelupäivä on, niin sit niitä on ihan hitosti. Ja sit me käydään niin kuin kaikki tunneskaalta. Ja se on aika makea fiilis, sit kun sä pääset tuntee. Et varmaan normi-ihminen, sehän tässä erottaa ehkä normi-ihmisen, koska normaali-ihminen todennäköisesti saa niitä tunteita ihan jostain hyvästä autosta, mitä se ajaa. Ja sillä voi tulla aika hyvä fiilis. Mutta sit niin kuin tälleen vapaa-ottelijana, en tiedä puhun kaikkien, olisi kiva kuulla muilta, en oikein jutellut, mutta et ei sitä niin kuin oikein, ei ne tunnu ne asiat samalla lailla. Mutta sitten silloin ottelupäivän saa kyllä tuntea aika makeasti kaikki. Niin, se on tosiaan varmaan just näin niin kuin sanot, että vaikea muiden puolesta puhua, mutta kyllä semmoinen elämänkokemus ainakin mitä itsellä on, niin kyllä voisi sanoa, että tuskin kenestäkään tuntuu vaikkapa se autolla kauppaan meneminen samalta kuin vapaa-ottelukehään meneminen. No niin, no joo. Niin kuin siis, että kyllä mä luulen, että se on silti aika semmoinen universaali ihmisyyttä koskeva, myöskin se tunneskaala, minkä ihminen kokee, niin mä väittäisin, että se on aika samanlainen. Kuka tahansa sinne menee sinne otteluun. No voi olla toki semmoinen, että okei, me menen semmoista tosi paljon heikompaa vasta, joka me tiedän, että mä voitan, niin sitten se ei tietenkään ei tunnu samalta kuin, että jos sä menet semmoista vastaan, joka sä tiedät, että se on mua tasavertainen ja mä voin joko voittaa tai hävitä se ottelu. Jos on semmoinen 50-50 tilanne, niin kyllä mä luulen, että se jokaista tuntuu joltain. On toki, ei voi niinku silleen yleistä, että ei varmaan kaikista, mutta pääsääntöisesti varmaan niissä on jotain samankaltaisuutta niissä tunteissa, mitä eli sä väität, kokee. Että mulla on ihan tunne-elämä hallussa sitten. En mä tiedä, onko sulla tunne-elämä hallussa, mutta kyllä sulla niinku ainakin vaikuttaisi jotain tunteita olevan. Ja ehkä sekin on ihan hyvinkin tyypillistä, että tälleen rauhallisesti istuskellessa ei mitään kauhean voimakasta tunnetta välttämättä ole. Ei mullakaan mitään kauhean voimakasta tunnetta tällä hetkellä ole, mutta mä luulen, että se on myöskin hyvin yleinen osa ihmisyyttä, että jos joku istuu jossain vaikka haastattelussa tai juttelee muutenkin, niin ei välttämättä mitään kauhean vahvaa tunnekokemusta ole, ainakin jos verrataan siihen, että miltä vapaa-ottelukehään meneminen tuntuu. Joo. Ihan hyvän löydön teit tuosta tosiaan kyllä. Niin. Mä ehkä tarkoitin just sitä, että semmoinen niinku, ne semmoiset tietyt jutut, mistä niinku ehkä joku voi saada, että on innostumista, jännitystä, surua, niin ehkä ne on ainakin lievempiä sit kuitenkin. Tai niin mä koen jotenkin. Mutta voi se olla, että se on vain joku juttu, mikä tällä hetkellä tuntuu sieltä. Ehkä tässä sit aikuistuu joskus. Niin, lievempiä verrattuna mihin? Niin siis siihen, että vaikka nyt mä ottelupäivänä pääsen sinne häkkiin ja toteutan, ja sitten mä käyn ne läpi ne kaikki. Mutta sitten myös semmoinen niinku
No ylipäätänsä elämäntuomat, no, sehän nyt on se niinku high-tech, niinku sehän on tosi semmoinen, että just niin kuin sanoit, kaikilla varmaan tuntuu ja ne tunneskaalat käy, mutta sitten taas niinku, jos nyt ajatellaan, että se toinen ajaa sitä hienoa autoa ja mä ajan sitä hienoa autoa, niin se tunneskaala siinkin, että se voi olla hyvin eri niin kuin mulla ja versus jollain toisella, koska jollain toisella se voi olla se, että se on halunnut sen, sillä on niinku, siellä tulee se tunne siitä, vaikka onnistumisen tunne, sitten se innostuu siitä, jotain muita tunteita siinä voi myös tulla että tämä on niinku, nyt ansaittua hyvä juttu ja sitten jos ehkä itsellä se ei ole, mutta toki en mä tiedä, voi olla, että mä oon väärässä tässä asiassa, mutta näin mä kuvittelen. Että... Niin, kyllähän siinä semmoisia ainakin on eroja, että just se syy, minkä takia joku vaikka hommaa joku hieno auto, että siitä tuntuu hyvältä se sillä ajaminen. Itsestä semmoinen, ainakaan nyt tälleen 34-vuotiaana enää semmoinen jollain niin sanotusti hienolla autolla ajaminen ei tunnu niin hyvältä, että olisin valmis tekemään sen työn, mitä se vaatii sen hankkiminen. Että mielellään ajelen tuollaisella vuoden 2008 Toyota Avensiksella, johon mahtuu perhe hyvin kyytiin. Niin, no just. Sillä pääsee paikasta A paikkaan B. Se tuntuu ihan riittävän hyvältä. Niin. Ehkä voi olla, että tuntuisi pikkusen paremmalta, jos olisi vaikka uusi joku, samanlainen uusi auto. Mutta se ei tunnu niin hyvältä, että mä haluaisin maksaa siitä vaikka 50 000 € enemmän kuin tosta. Niin silleen, mutta jostain ihmisestä voi olla, että se tuntuu niin paljon paremmalta ajaa sillä uudella autolla, että se on valmis tekemään mitä tahansa sen eteen, että se saa kokea sen tunteen. Niin. Ja se voi olla joku syy, miksi se on näin. Sitä on vaikka lapsena kiusattu jostain, että teidän perheellä on noin surkea auto ja sitten siitä on tuntunut se niin pahalta, että sen takia sitten se kokee niin hienoa tunnetta siitä. Ja tälleenhän nämä väittäisin, että nämä asiat. Joo. En tiedä. Vähän tuntuu silleen sellaiselta vähän röyhkeältä tähän loppukaneettina sanoa, että tälleenhän nämä asiat menee. Mutta ehkä se on joku selitys. On. Ei se. Kyllä. Ota vähän vodaa. Joo. Sitten tulee perinteinen hetki mun podcast-haastatteluissa tai ylipäätään haastatteluissa, että pitää vähän miettiä, että minne suuntaan lähdetään seuraavaksi. Mä veikkaan, että me ollaan oltu tässä nyt noin ehkä väittäisin, että reilu puoli tuntia. En ole ihan saletti. Nyt voisi valita uuden suunnan, että minne lähdetään tästä seuraavaksi. Joo, sopii mulle. Kyllä siitä aina jotain tulee. Onko jotain ideaa, mihin suuntaan viedään keskustelua seuraavaksi? No ehkä niinku, jos halutaan pysyä tässä tiimoilla, niin asiatiimoilla, niin ehkä toi tietty, oliko sulla siitä Ice Cageista joku mielipide? Niin... Ai niin, no nyt on semmoiset pari asiaa, mitkä tulikin mieleen. Voi ottaa tuo Ice Cageista kohta, mutta ekana ylipäätään tämä kamppailuhistoria, että miten tässä on vähän käyty tätä nyt jo tälleen nurinkurissa järjestyksessä tätä sun kamppailuhistoriaa. Ensin aloittiin Sisusta ja sitten sieltä Thaimaasta, mutta miten koko homma sai alkunsa, että miten sä oot päätynyt tänne väkivalta, urheilu ja viihteen pariin, mitä jotkut sanoo, että ei ole kyse väkivallasta, vaan urheilusta. Miten olet päätynyt tämmöiseen urheilun pariin, jossa lyödään toisia ihmisiä, potkitaan ja kuristetaan ja väännetään? No toi on, niin. Mulle tää on nimenomaan semmoista kamppailu-urheilua. Mä en saa tähän edes semmoista niinku väkivaltadraivia, vaikka mulla siis tietyllä tavalla on se ottelutyyli, saattaa mennä siihen sitä ajoittain, mutta mä oon varmaan ajautunut silloin, kun armeija päättyi, niin mä tietyllä tavalla tein jo valinnan, että mä haluan tavoitteellisesti urheilla vielä. Ja sitten kamppailulajit, mä oon halunnut jo pienenä harrastaa kamppailulajeja, silloin se ei ollut mahdollista. Aina mä oon niinku touhuillut kuitenkin tuolla nuorena ja pienenä sitten, että miten se nyt sanoo silleen nätisti, että on ollut ehkä vähän sit semmoista oma kamppailuhalu jollain tavalla aina pihalla. Et sen takia mun varmaan oli ihan hyväkin, että mä aloitin sen myöhempänä niin kuin tälleen oikeasti. Kun aina mä oon kuullut, että tuolla on kaikki kertoo, että menkää kamppailusaleille ja sieltä löydätte niin kuin jonkun suunnan, niin mulla on ihan erilainen niin kuin tietyllä tavalla se
ihan omakin kokemus, mutta myös se, että mitä mä toivoisin, että moni tajuu, että jos on asenneongelma, niin se ei korjaudu sillä, että sä tuut salille. Niin mullakin ehkä se oli parempi, että mä vähän myöhemmin menin sit tavoitteellisesti kamppailemaan ja oppimaan sitä kamppailua, koska sitten oli jo vähän niin kuin se asenneongelma, mä olin kasvanut siitä yli. Niin mä olin sitten armeijan jälkeen, mä olin armeijassa paininut kyllä sit koko sen armeijan ajan siellä noiden jujuka-tupalaisten kanssa ja siitä se kipinä lähti, että mä haluan tehdä tätä tavoitteellisesti. Niin mä suuntasin salille ja menin peruskurssit. No kerro vähän, mitä sä teit sitten ennen armeijaa, että sä kuitenkin sitten oot siinä vaiheessa jo jotain, no täysikäinen kuitenkin. Joo. Niin sitten silleen, että sä oot nyt ammattilainen ja sä oot aloittanut niin sanotusti vasta täysikäisenä. No. Niin mitä sä ennen sitä sitten? No kyllähän siinä on niinku, on harrastanut pienestä asti jääkiekot, fudikset, käynyt, no sen jääkiekon kauttakin itse asiassa käytiin kyllä painitatameilla ja sitten nyrkkeilyykin siinä tuli 16 kesäiseen käytyy jonkun verran. Mä olin 16-vuotias, kun mä kävin kuntosali tuossa Ogelilla ja siellä oli semmoinen Mara, joka kävi siellä, se oli vanha niitä fakseja siinä ollut ja se sitten sanoi mulle, kun mä aloin höpöttää, että mä haluaisin nyrkkäillä, että musta tuntuu, että mä olen liian vanha. Niin se oli, että älä höpöttää, että mitä sä oikein sekoilet. Ja sitten se otti, kato kun se oli nuorempaan nyrkkeilyn, niin otti puhelimen käteen ja rupesi sitten asioita järjestää. Ja kyllä mä sitten siellä Rusalla kävinkin silloin nyrkkeilyreeneissä. Se soitti sinne. Mutta silloin vielä se ei ihan kantanut kuitenkaan se mun semmoinen. Joo. Mä halusin, mutta se ei kantanut. Olit urheilullinen nuorena ja harrastanut joukkueurheiluja. Kyllä. Ja sitten armeijassa ja sen jälkeen sitten päätit, että alat kamppailua silleen tavoitteellisesti tekemään. Kyllä. No miten se sitä lähti? No siitä mä aika nopeasti itse asiassa armeijan jälkeen laitoin heti ensimmäisen peruskurssin vaan thai-boxingiin. No se oli silloin Kompatilla akademilla ja sinne sit peruskurssit ja sitten treenasinkohan mä vuoden siellä ja sitten lähdin siitä Thaimaaseen. Sitten Thaimaasta tulin takaisin, menin Crestille ja silloinkin oli kyllä tarkoituksen vielä jatkaa sitä taikkua, mutta koko ajan oli ajatus ollut jo silloin, kun mä oon lähtenyt Thaimaaseen vapaaottelusta. Ja mullahan oli ihan selkeä tavoite, että milloin mä siirryn ammattilaisessa ja mitä etappeja siinä on. Toki yksi, mitä mä en saanut, oli silloin se SM-finaalitappio, mutta se oli kyllä... Ketä vastaan tuli? Ilias Laguirille. Okei. Niin hävisin silloin. Ja ei se, Ilias on niin taitava ja hyvä, että ei sitä ei siinä mitään. Mutta sitten sain pidettyä ne muut. Olihan siinä vähän joutu ehkä selittää itteensä. Tai siis silleen, että kun se oli niin vahva se oma tavoite, mä olin tiennyt se jo aikaisemmin, mitä mä olin luonut itselle, että mä en oikein osannut joustaa siitä. Ja sitten oikeastaan siinä GB-kymillä, mä siirryin siis GB-kymillä SM-kisojen jälkeen. SM-kisoissa vielä mä edustin Crestia. Ja sitten GB-kymillä mä oon mä varmaan siellä ollut, itse nämä menee nyt ihan lonkalta, varmaan 3 vuotta olin siinä vaan 4. Ja sitten tossa oli pikku breikki. Alkoi noin paikat hajoilee ja sitten siinä alkoi olla kaiken näköistä muuta, niin joutui sitten vähän pitää breikkiä. Mutta... Joo. Ja nyt mä oon tässä. Noniin. Se on tommonen lyhyt kooste kaikesta, mutta... Olitko jossain vaiheessa ottanut Hamadaran veljeä vastaan matsi? En oo. Hamaa vastaan on otellut 2. Hamaa vastaan? Joo. Okei. En mä tiedä, oliko se veli edes silloin vielä. Se aloitti kyllä on se sama aika. No miten teillä on mennyt? Haman kanssa. No, Haman kanssa oteltiin eka Lahdessa, mä voitin. Sitten siellä Keitsissä Hama voitti mut kuristuksella. Ja en mä tiedä, miten siitä voi sanoa, että miten se on mennyt. Se eka matsi tuntui ainakin itsestä ihan hyvältä. Toka matsi nyt ei tietenkään tuntunut hyvältä.
Mutta kyllä siinä ekas matsissa niin mä toteutin just sitä semmoista monipuolisuutta. Joka paikassa niin sain niitä onnistumisia ja pystyin sitä kontrolloimaan sitä matsia. Tokassa se potkas mua päähän ja mulla oli sit muutenkin, mä huomasin jo silloin, mulla oli tosi huono jotenkin se painonveto. Et mä en tiedä oisko siinä ollut jotain, koska se potku osui kyllä tosi hyvin, sit kun mä oon katsonut sen jälkeen, että se tuli vähän suojauksen läpi. Et mä prässäsin vähän liian ahnaasti siihen sen etäisyydelle. Sit muistaakseni, siitäkin on niin kauan aikaa, että mä en edes muista kunnolla, mutta jotenkin päädyttiin sinne mattoon ja sitten mä olin vähän niin kuin pihalla, että ei ollut sellainen olo, että mä edes tiesin mitä tapahtuu, että kun oli kuitenkin tullut se potku päähän. Joo, sen takia mä niinku sekoilin varmaan, että siinä luki tuossa, mä katsoin YouTubesta, siinä ei lukenut Hamadaraa, vaan siinä luki jollain muulla nimellä mun mielestä. No ei, mutta en mä tiedä, Hamaan pitäisi selittää, kun silloin niitä nimiä ne vaihtelee koko ajan. En mä tiedä, mun mielestä mä oon otellut sen kanssa silleen, että onko se ollut Muhammed Ali, sit se on ollut Hama. Okay. Silloin siis, on sillä vaihtunut se nimi monta kertaa, että se voi olla, että siksi sä sekoitat sen. Joo, mä ajattelin, kun mä näin, se on vaihtunut. Mä katsoin, että se on joku toinen niin samantyylinen ja samannäköinen kaveri, niin mä ajattelin, että se oli se, se on sen broidi. No onhan ne silleen samannäköisiä varmaan. Että mutta joo, en oo. No sitten tästä päästään hyvin spekulaatioon, koska sä oot otellut Haman kanssa ja sä oot ainakin treenannut ton Theon kanssa, niin spekuloidaan vähän, että tätä ottelua, että minkälaiset sulla on ajatukset sitä kohtaa? Niin, no kyllä Teolla on niin hyvä se nyrkkeily, nimenomaan vapaa-ottelu, että mun on vaikea nähdä että se ei tule osuu esimerkiksi. Että se on kuitenkin todistanut se monta kertaa, että se osuu. Niin kyllä mä näen, että se klikkaa jossain vaiheessa se lyönti. Et silleen, mä näen, että se voi olla tyrmäysvoitto Teolle. Okei. Näetkö Hamalla mitään mahdollisuuksia tai mitkä olisi niinku sen mahdollisuudet, jos niitä on? Kun mä en ole hirveästi kattonut edes Haman matseja enää, niin mä en osaa silleen muuta ajatusta kuin mitä mä joskus 6 vuotta sitten. Ja se on varmaan aika paljon muuttunut siitä, voisi kuvitella. Mutta jos on joku, niin se on just se, mikä Hamassa on ehkä haastava, niin se tekee vähän silleen awkwardisti kaiken. Sitä ei voi, sä et voi välttämättä lukea sitä samalla tavalla, vaikka sä oot tosi tekninen. Siltä se ehkä vähän näyttääkin, että mä katsoin yhden matsin, minkä se otti tuolla Cageissa tätä jotain skotlantilaista kaveria, tai kuitenkin jotain brittiä sieltä saarilta oleva tyyppi vastaan. Ja se oli just ehkä toi, mitä siitä tulisi mieleen, että se on vähän arvaamaton ja sitten tosi sitkeä ja ei kyllä anna periksi eikä luovuta koskaan. Se meni silleen kolmannessa, se oli ottanut 2 erää pataan siltä vastustajalta ja sitten kolmannessa erässä Hama alkoi saamaan otetta siitä. Ja se antoi niin pahasti siinä kolmannessa erässä pataa sille vastustajalle, että se tuomittiin tasapeliksi. Se melkein voitti siinä kolmossa. Joo. Se oli tosi yksi parhaita vapaa-ottelumatseja, mitä on nähnyt koskaan. Joo. Sen takia se varmaan niinku tietyllä tavalla on viihdyttäväkin, kun ei ole sitä perus 1-2 ja kovaa 1-2 ja sitten joku koukku, millä jengi nukkuu. Et silloin se oma tyyli se on persoonallinen. Jep. Ja kyllä se on haastava niin kuin silleen omalla tavallaan. Sitten taas tuolla Ice Cageissa, kun se otti Niko Korventausta vastaan nyrkkeilyä, ootko nähnyt? Oon jotain klippejä nähnyt itse asiassa. Se oli vähän sitten taas, se oli ehkä, jos puhutaan viihdyttävimmistä matseista, mitä on nähnyt, niin se ei kyllä, se ei mennyt kyllä sinne. Niin, no mä näin ne parhaat palat varmaan niin kuin Nikon jostain Instagramista tai näin, niin se oli tietty sitä Nikon parasta. Mä en tiedä, mutta kyllä siinä niin näki, mutta tietty se, että Niko on pystyottelija ja oikeasti aika kova siinä, niin se on vähän hankala mennä sit sinne, että oot sit kuin hullu ja sitkeä ja mitä vaan, mutta se ei korreloi, jos toinen on niin oikeasti tosi hyvä. Joo, se pystys. No, se ei ollut paras matsi, mutta ei se mitään, mennään siitä eteenpäin. Sitten se sanoit tuosta Ice Cageista jotain, että voisi ottaa nyt olla vähän tätä käyty läpi, niin mitä muuta Ice Cageista sulla oli mielessä siinä vaiheessa, kun sanoit, että mennään Ice Cagea kohti? Niin, mä mietin vaan, että jos jotain niinku, tai kiinnostaako mun mielipide nyt sinällään, mutta on mulla niinku se ajatus, mikä tuntuu
niinku, että täytyy sanoa, että Maxi on tehnyt jotain, mitä tää on kaivannut, niin sitten sen kautta niinku, toki onhan tuossa vähän se, että on luotu niinku niiden muutamien ottelijoiden ympärille ja sitten tietty ne, jotka pääsee osaksi sitä, niin niillä on mahdollisuus. Et se on mahdollisuus silleen, että sä pääset ottelemaan sinne, jos sä onnistut, niin todennäköisesti kuitenkin sitten jatkumoa tolle on. Niin onhan toi ottelijallekin tietyllä tapaa sellainen näytön paikka, vähän niin kuin jossain, tiedätkö, että sä pääset jostain mestiksestä pelaamaan liigapelin. Niin, ja no. sit sä voit saada sopparin. Jep, tuli mieleen, että mitä esimerkiksi tuo Ice Cage on tehnyt Theolle ja vaikka just olen Magalle, niin kyllä toi aika huikeita nostetta heidän urilleen. Ja jep. Et se siinä on. Et se tuntuu niinku, että on puuttunut. Ja sit kun toi on niinku oikeesti toi on myyty muillekin kuin vaan meille laji-ihmisille, niin se on aika siisti juttu. Toi no mitä hittoa piti sanoa? No ehkä se tulee mieleen. Kysytään nyt ensin se, että kun sitten tänne Sisulle tulit ja sanoit, että nyt vaikuttaa siltä, että jäät tänne ja silleen, niin mikä tässä Sisussa on ollut semmoinen, mikä sua on miellyttänyt? No kyllä se yleinen ilmapiiri. Siis se niinku tällainen kamppailuympäristö on aika monesti nykyään tosi egoistinen. No, niin se puuttuu täältä kokonaan. Et mä oon kolunnut kuitenkin onhan nyt aika monikin näistä. Tuota Sarasjärven Markoa? No. Markon kanssa me Mulla tulee aina tässä mieleen, kun joku sanoo, että täältä puuttuu no ego, niin tulee mieleen se, kun Marko kävelee käytävällä vastaan ja näyttää tuplahaukat ilman paitaa. No mut niinku, niin, no joo. Mitähän mä perustelen tän nyt silleen järkevästi, vitsi, kun vitun Marko. Ei, siis se oli läppä. Niin, mutta mä tiedän mitä se tarvitsee. Siis lähinnä mulle ehkä se semmoinen siis levottomuus. Ja, täällä näkee kaiken näköistä sakkia. Vaikka kaikki ollaan tietyllä tavalla rankkoja jätkiä, niin me ollaan sitten kuitenkin silleen aika symppiksi. Niin mä tykkään siitä, että täällä ei niinku, ja niin mä oon Samin kanssa kun jutellut, niin ymmärtänyt, että se on niinku mihin tässä panostetaankin. Et ei täällä kukaan, ja ei siis suurimmalla osalla kamppailijoilla ei ole sitä, mutta sitten aina kun sinne vähän niin kuin eksyy niitä, niin se voi luoda sitten se ympäristö ja se voi myrkyttää sen, mutta nyt täällä on ollut jotenkin poikkeuksellisen hyvä se. Ja tuttuihan tässä on suuri osa ja sitten saanut tutustua, niin on kyllä ollut tosi nastaa porukkaa. Mulla ei kokemusta kuin 2 salista silleen treenaajana. Periaatteessa Loopilta ja täältä. Mulla on silleen sama kokemus molemmista, että tosi hyvä jengiä, just sellaista rentoa ja ystävällistä. Ja sitten yhdet treenit, tai ehkä 2 treenit on käynyt vetämässä tuolla GB:llä ja sieltä kyllä mulle jäi kans hyvä fiilis. Joo, ja ei missään nimessä, niin en mä tarkoita, että olisi, mutta mulle ehkä henkilökohtaisesti tämä yleisilmapiiri ja miten täällä esimerkiksi reenataan ja vietetään aikaa, niin se on osunut itseään. Mä oon tykännyt tosta. Esimerkiksi Sami luo sellaisen niin kuin ympäristön, missä tällainen niin kuin kamppailija, joka nyt kuitenkin kisailee, niin kyllä siinä tulee yhteisöllinen olo, että tuossa höpötellään ja hengaillaan ja sit reenataan kunnolla, mutta sit myös niin kuin yhdessä hengaillaan ja yhdessä vietään aikaa, syödään ja tehdään, niin kyllä se kaipaa tällainen myös että voidakseen niin kuin puhua tiimistä tai semmoisesta rakenteesta, mikä tämmöiselle kisailijalle ainakin. En mä tiedä sitten, että jos mä vaan kävisin täällä, niin voisi olla, että se riittäisi mulle, että tiedätkö, ollaan vaan, että kaikki on hyviä tyyppejä. Mutta nyt on ainakin, niin kuin toi on ollut semmoinen, mikä on osunut itseään. Joo, kyllä toi, en tiedä. Tähän voisi taas heittää, että voiko nyt laskea itseään millä tavalla kilpailijaksi, kun on käynyt 2 lukkopainikisat elämäni aikana. Mutta kyllä mä tykkään myös semmoista yhteisöllisestä meiningistä tässä kamppailuharrastuksen yhteydessä, että se on itse asiassa tosi tärkeä osa. Ja siitähän tietysti kaikki tässä voi tietyllä tavalla saada sen,
haluaa, että ei sitä ole pakko jäädä tuonne jauhomaskeidaan Ei. koppiin, mutta sitten on tosi kiva, että semmoinen mahdollisuus on. Just. Ja sitten löytyy myöskin muita ketkä sellaista joskus haluaa, Niin. hauska. Niin. Joo, ja kyllä se varsinkin tällaisellekin lässyttäjälle on kiva, kun sit joku kuuntelee tuolla. On silleen, en tiedä jaksaako niin jo kysyä jotain muuta sanoa, että no on väsynyt muuhun, mutta loppupeleissä no ei oo, mutta se on kyllä. Ehkä siinä myös tulee osittain siihen, että koska tää tarvii vastapainoa ja semmoista niin ajatustenkin kanssa sparraamista koko ajan, niin se on hyvä, koska tää niin kasvattaa ihmisenäkin aika paljon tää matka ja tää kestää aika pitkään loppupeleissä tää kamppailija taivaalla sinällään. Niin. Mutta se on lyhyt pätkä, mutta siis se kuitenkin kestää. Niin sit siihen kannattaa panostaa, että millaisessa ympäristössä sitä tekee. Niin ja valmentajana voi jatkaa ihan. Just se. Eikä siinä hirveästi rajoja, että miten pitkään sitä voi jatkaa. Nimenomaan. Mä oon koittanut ajatella tätä silleen 30 vuoden syklillä tätä kamppailuharrastusta, että silleen, että tätä voisi tehdä vielä vaikka just 30 vuoden päästäkin. Kyllä. Niin, kyllä mä näen 65-vuotiaana tossa. Onhan niitä jonkun verran. Niitä. Miksi ei? Ja sitten jos tuntuu, että on liian sitten rankkaa kilpailla tai silleen, niin sitten voi siirtyä valmentajaksi. Jep. Ja kyllähän tässä pitää vielä se mustavyö hankkia. Mikä sulla on tällä hetkellä? Sininen, mutta Noniin. kyllä tässä mennään kohti mustaa. Katsotaan. Ois se ihan siisti sit joskus saada. Ja kyllä mä sen aion hankkia. Kyllä se on ihan tavoite. Joo, mulla on vielä valkoinen. No mut jätkä taidot on purppura. Oot sä ikinä paininut mun kanssa? No mä oon nähnyt, kun sä väännät täällä jengiä nippuun. No en tiedä. nyt on aika paksua puhua. Älä, vai onko se joku toinen? Luultavasti. No. En mä tiedä. Mä oon käynyt 2 kisat ja molemmissa ensimmäisessä matsissa pataa. Että kyllä jos joku tulee peruskurssilta ja on niinku treenannut 2 kuukautta, niin semmoiselle mä saadaan laittaa nippuun. Mutta kyllä täällä kaikki, jotka on vähänkin pitempään harrastanut, yleensä sitten tulee hopeamitali kaulaan. No mutta toi pitää leikkaa pois nyt. Mennään sille ekalla. Ei tarvi, se on ihan hyvä. Okei. Tai en voi sanoa, että sait mut hämille, koska aina on itse vastuussa omista tunteista ja reaktioista. Tekis mieli syyttää sinua. No mua voi syyttää. Sehän on ihan, mun mielestä nyt me päästään siihen, että aina pitää muutenkin syyttää muita. Miksi? No se on se, että älä ikinä niinku syytä itseesi. Syytät muita. Miksi? Jos sä pääset semmoiseen mindsettiin, niin saat semmoinen niinku valheellinen hyvä fiilis koko ajan. Ai niin, että voit aina syyttää muita. Joo. Kaikki on aina muiden vika. Kaikki omat tunteet ja reaktiot. Et se on yksi vaihtoehto. Ei me ehkä kannusteta siihen, mutta... Niin, se on tosi helppoa. Se on helppoa, joo. Ja vaikea ottaa itse vastuu kaikesta. Olikohan se ne kehut nyt, se menti ihan hämilleen. Jep, mä niinku... Ehkä. Niin, se on vaikea myöskin jotenkin ottaa sellaista ajatusta itsestä, että voisi olla hyvää tässä vaikka. Koska tässä saa niin paljon todisteita siitä, että ei ole. Niin, kyllä. niin se on tosi vaikea ottaa sitä vastaan, että joku sanoo. No ehkä semmonen, jonka itse oikeasti voittaa tuossa, niin siltä voi sanoa, jos se sanoo, että ei vitsi, että oot tosi hyvä. Sitten joo, kiitos. mutta sitten mulla on semmoinen ajatus, sä oot ammattilainen, sä oot tehnyt tätä paljon pitempään, niin sitten sulta se niinku on semmoinen, no vähän samalla niin kuin tuossa yksi päivä treenattiin ja sitten Abba oli tuossa vieressä ja se sanoi mulle, että Panu ihan kohta UFC, niin se on niinku semmoinen, että ei vittu. Mutta toi on hauska, kun niinku,
omalla tavallaan se, että sä näet jostain videolta itsessä. Esimerkiksi se kehuminen on sen takia aika tärkeätäkin meille, varsinkin jotka tekee tämmöisiä lajeja, missä kun se itsekriittisyys on niin helppoa, se me osataan kaikki. Me osataan silleen, että missä me ollaan paskoja. Ja me löydetään aina ne kohdat kyllä sieltä. Me löydetään ne, kun me mennään katsomaan jotain meidän tekemistä videolta, niin se me kyllä löydetään. Mutta välillä me ei löydetä niitä hyviä juttuja, mitä me ollaan tehty oikeasti hyvin. Niin sen takia se olisi tärkeää, että joku mainitsisi siitä, että hei, että sä teit kuitenkin ton jutun niin kuin hyvinkin tossa. Panosta siihen myös, että sä löydät ne hyvät jutut, koska muuten sä et kanna niitä välttämättä mukanas. Ja ehkä itse niinku, mä olin monta vuotta niin semmoisessa että mä vaan etin niitä, missä mä oon huono, mitä mä teen huonosti, niin sit sekin, kun negatiivinen niinku ajattelutapa ei kuitenkaan todistetusti ole se, mikä vie sua hirveellisesti eteenpäin tai on, mikä onnellisuuden avain ainakaan, niin miksi sä teet tämmöisessä ympäristössä sitä, että sä vaan keskityt niihin. Et sen takia se toisten niinku huomioon joskus se, että oppisi siihen, että joku sanoo sulle, että hei, että itse asiassa kyllä sä ton sä teet hyvin ja tossa osaat, niin osaisi tarttua myös niihin, että okei, no vitsi, että tota mä en ainakaan ole, että toi mun pitää ainakin tehdä, että ton mä handlaan. Joo. Ja se on. Totta. Joo, sitä voi helposti mennä siihen, että just kun sitä tässä saa semmoista, voisiko sanoa, että ehkä nöyryytys ei kuulosta oikealta sanoista. Englanninkielen sana voisi olla parempi sellainen jotenkin humbling. Joo. Tässä saa semmoista. Humble paita. Niin. Sitä, että ymmärtää, että on paljon parempia kuin itse. Niin sitten voi unohtua just se, että on myöskin sellaisia juttuja, missä itse on hyvä. Joo, kyllä se päivittäinen semmoinen niinku, aina kun tajuu sen, että kuinka haavoittuvainen oikeasti sit kuitenkin on. Että siellä on aina joku parempi tai aina jollain on joku kikka, millä se veivaa saa, niin onhan se semmoinen. Mutta se on just sitä, että pitäisi niinku tehdä aika semmoisessa tietynlaisessa niinku fokuksessa sitä, että ymmärtää sen, että tossa on toi jätkä nyt onnistu omassa jutussaan, mutta sä oot sitä varten, että sä teet niitä omia juttuja. Ja toki jos se on ihan sitä, että sä oot siellä selältä ja tällaisessa asennossa ja toinen vaan pyörii hyrränä sun ympärillä, niin sitä se on. Sitten ei tarvitse ottaa se lämmin puolen tunnin suihkuja. Ja ehkä se siitä sitten kaljan niin, kanssa. Ehkä täällä jotkut lauantai-treenit on ollut vähän sellaisiakin, että jos on ollut itse kaikista pieniä ja kokemattomin porukasta, niin sitten se vähän saattaa olla sellaista. No, en tiedä. On niin sitten kivojakin painikavereita sille, että antaa tehdä kaikkia juttuja. Vaikka olisikin miten paljon parempi, niin ei siitä oikein ole kenellekään hyötyä. Että just tunnin makaa meritähtenä tuossa. Joo. No onko sulla löytynyt täältä voittajia? On niitä aina kyllä se. Turhaa tässä niinku mitään selittää. Mutta se oli myös yksi syy, miksi mä tänne tulin. Mä tarviin niinku oikeasti treenipareja, jotka pistää mut koville ja muistuttaa mua, että mulla on duunia tehtävänä. Kyllä tossa saa koko ajan silleen sopivaa haastetta. Mutta sitten on myös silleen, että kyllä mä onnistunkin. Että sen takia on myös Sisu ihan poikkeuksellinen sali, kun täällä on varsinkin tähän mun painoluokkaan niin sopivat kundit. Ja noin nuoret varsinkin, noista tulee kovia jätkiä. Ja sairaan kovia. Jep, että se on, kyllä mä näen sen niinku tulevaisuuden tossa, kun katsoo noita. Että nekin jaksaa yllättää. Joo, ei voi kyllä oikeasti. Se on nöyryttävää, kun semmoinen 15-vuotias poika, joka on vielä ainakin 10 kiloa itseä pienempi, kun laittaa nippuun, niin siinä niin kuin miettii, että no ei siinä menee aika sanattomaksi. Joo. No joo, se vähän semmoista. Mä toivon, että tässä menee vielä hetki, että sitä. Nyt yrittää olla, mutta silleen, että on nyt kiltisti, niin sitten ne on joskus kiltisti, kun itse on pappa. Ja on tossa niinku siis silleen, että tää Sisun painiporukka on kyllä kova. Et mitä tossa on käynyt pari kertaa painiin, niin itse kuitenkin aina pystynyt, on ne omat vahvat jutut siinä paineessa, mutta tässä on kyllä on semmoista niinku jujutsu ihan, että se pistää siellä semmoista painipohjasta, vaan siinä on niinku tosi haastavia kundeja ollut, mitä tossa kävi pari kertaa justiin.
Et silleen, siinä sai kyllä maistaa. Joo. Hampol-paita. Joo, kyllä sieltä on tosi taitavia painijoita. Ja se on myös semmoinen, mitä aika monessakin näissä haastiksissa on sanonutkin, että tämä on semmoinen, vaikka jos loopia on verrannut, niin painipainotteinen sali, että en mä tiedä, onko siinä mitään enää kauhean ihmeellistä kenellekään, mutta ainakin tuntuu, että omat painitaidot on tosi paljon kehittynyt tässä vajaan vuoden aikana, mitä täällä on ollut. Joo. Mutta toikin on silleen, kun sit se kuitenkin, kun katsoo, tai noita saleja, missä sitäkin käy, niin aika harvoin on näin selkeä joku juttu, että millaisia otteluita jostain tulee, varsinkin tälleen Suomen tasolla, niin toi on ihan hauska. Tai mun mielestä toi on aika siisti juttukin omalla tavallaan. Vaikka itse asiassa sielläkin tuossa toi sitten tämmöinen brassijujitsu-puoli ja painipuoli on kyllä siellä loopillakin tosi hyvä. Sieltähän tulee tosi hyviä sitten painijoita. Mutta sitten taas sinne vapaaripuolelle jotenkin se on taas ehkä enemmän semmoinen pystyottelupainotteisia ne vapaariharrastajat. Joo, ja musta tuntuu, että suurimmalla osalla niin saleilla on tosi hyväkin brassijutsu. Sillä, että ei se, tai muutenkin se painipuoli, että ei se edes, se on vaan hassu, että kuitenkin sit vapaa-ottelijoista tulee ihan silleen tosi persoonallisia omia. Ehkä siinä on semmoinen, että täällä tosi monet vapaarityypit käy esimerkiksi noissa painitreeneissä. Kyllä. Et syystä tai toista, en mä tiedä miksi, varmaan siksi, että no en tiedä miksi. Niin. Kuitenkin tosi monet käy ja siellä taas sitten ehkä just vaikka loopilla, niin siellä taas monet käy sitten vapaarityypit näissä thai-boxing treeneissä enemmän kuin lukkopainitreeneissä. Mutta voi se olla tosin täällä ei nyt ehkä täällä ei ole sitä thai-boxingia silleen, niin sekin vaikuttaa. On täällä. Niin, no täällä on se joo, mutta mä en tiedä, niin vetää, onko täällä? No mä en ole kyllä kattonut kauheasti itse asiassa. On maanantaisi on ja sitten ainakin onkohan perjantaisi. Joo. Niin no sit mä oon väärässä. Ainakin pari kertaa viikossa. No siellä ei ole ainakaan nuo jätkät käynyt. Kyllä käy sielläkin. Käykö? Osa käy siellä. No missä mä oon? En mä tiedä, kyllä siellä. Joo. Niin, ainakin nuo junnut vetää monet maanantaisin silleen, että ne vetää ensin lukkopainitreenit ja sitten ne käy vetää pystytreenit tuossa perään. Mut siksi ne onkin niin kovia. Varmaan. Ihan hulluja. Jep. Ne käy kaikki reenit. Joo. Tiistaisin on vissiin, taitaa olla vaan toi vapaari. Keskiviikkona on sitten vapaari ja painisparri. Perjantaisin mä väittäisin, että on molemmat sitten vapaari ja sitten on vielä toi thai-boxing ja lukkopaini. Joo. No. En tiedä miten me ollaan mennyt ohi. Ja sitten lauantaisin open mat lukkopaini ja pysty. Joo. Siinäkin aika monet vetää sitten lauantaisin usein ihan vaan pelkkää thai-boxing sparria, että ei edes ole vapaarisparria. No sen mä muistan, mä näin silloin tuossa joku lauantai, tai on nähnyt tässä lauantaisin just sen kyllä. Joo. Jotkut vetää isolla kamolla. Joo. Semmoinen eroavaisuus kanssa, minkä huomasin, että usein, no en mä tiedä, onko sekä kauhean merkittävä asia, mutta tuossa lauantaisin kun alkaa treenit 12, se taitaa olla sama aika kuin tuolla loopillakin alkaa. Ja kun itse asiassa siellä alkaa 12, täällä alkaa 11, niin siellä kun alkaa treenit 12, niin silloin aletaan saman tien hommi. Täällä on 11 alkaisi pystytreenit. Katsotaan, kello on 15 yli, jengi vetelee tuossa vielä kamojen rauhassa päälle, että mitä ei tapahdu. No, semmoisia pieniä. Se sopii just mulle hyvin. Ei tarvii niinku. Mä oon aina ollut huono vähän semmoisen niinku tarkan kelloajan mukaan meni. Mä oon vähän tämmönen flow. Mä kuullut, ne on höpöttänyt, että mä oon vähän taiteilija, mutta sitten taas mä oon tykännyt, mä en tiedä mikä siinä on, mutta just semmonen, että mä tuun paikalle ja sitten kyllä kun joku sanoo, että nyt aletaan tekemään, niin sitten tehdään, mutta aina on ollut vähän haasteet siinä. Ehkä semmonen, että se joutuu vähän vielä sen takaa tekemään duunia kasvaa, mutta se on ollut itselle aina haaste, niin jos tosta pitäisi nyt puolelta alkaa hommat ja mä oon jossain himassa. Niin oon mä siis nyt täälläkin ajoissa ollut aina, että
Toki tästä nyt voisit miehistä tulla kuittailemaan vaikka, mutta siis mun mielestä mä oon ollut aina about mut se on. Mulle se tuo semmoisen tietynlaisen zen-tila, kun ei tarvii mennä ihan tälleen. Joo, siinä on vähän erilaisia koulukuntia kanssa siihen, että suomalaisethan on varmaan aika lailla sellaisia, että jos joku alkaa tasalta, niin sitten aloitetaan tasalta. Ja en tiedä, onko missään muualla maailmassa sellaista, vai eikö ainakin mitä niin kuin lähemmäs päivän tasaajaa mennään, niin sitä enemmän se on sellaista, niin kuin, että no katellaan. No. Ei ole Taimaassa ei ainakaan ollut se, siis aamulenkit oli kyllä silloin, mutta aina revittiin sieltä niin kuin mun mielestä liian aikaisinkin välillä ylös, että lähden juokseen, mutta muuten ei ollut. Kyllä ne alkoi vähän miten alkoi ne reenit, että ei siinä. Ehkä se sieltäkin osittain jäi, koska kyllä siinä niin kuin sai venytellä ja tiedätkö, hyppii hyppynaruun ja tehdä kaikkea ennen kuin alettiin reenaa. Ja sitten on kuullut, että jossain treenit on myöskin sellaisia, että jengi sitten lähtee sieltä omia aikojaan, että ei ole edes mitään sellaista virallista treenin päättymistä, vaan se kaikki lähtee sieltä sitten. No mä en olisi kuullut tosta, mutta muistaakseni koripallosta on kuullut tämmöisiä käytäntöjä, että ihan siis huipputasolta, että voi olla silleen, että ne treenit kestää niin kauan kuin ne kestää. Että onko se sitten joku valmentaja, joka sitten niinku vetää reenejä, mutta sitten ne jätkät vaan lähtee? On siellä siis sillä, että se valmentaja vetää treenejä tietyn aikaa ja sitten treenit vaan jatkuu. Voi olla, että jossain vaiheessa sitten valmentajakin lähtee ja muut jää vielä treenaamaan ja sitten viimeisenä on siellä supertähti enää treenaamassa, kun kaikki muut on lähtenyt jo kotiin. Niin. Kobe Bryant, joka on kaikki muut. Ehkä tämä oli just jostain Kobe aikaisesta treenisetistä luettu juttu. Joo, no se toimi. Joo, tämä saattoi olla tästä Marko Yrjövuoren kirjasta, joka oli silloin siellä jonakin tämmöisenä niinku physical trainerina. On ne suomalaiset kovia vitsi. Joo. Joo, kyllä mä jostain siitä kuullut, mutta en mä sen enempää tutustunut. Joo, Mehisän dissasi se ihan. Ai dissas? Joo, kyllä se vähän dissasi, kun siinä oli siis silleen, että se oli paljon kirjoittanut Kobesta silleen, että joo, me oltiin ihan parhaita kavereita Koben kanssa. Ja sitten Kobe kirjoitti omaan kirjaan, tai siitä, mä en tiedä kirjoittiko se itse vai kirjoitettiinko se näistä kirjaa, mutta kuitenkin siinä Koben kirjassa ei sitten mainittu ollenkaan tätä. Marko. Joo. Oi Marko Parka vitsi. Yeah. Ei, no mutta onhan toi aika hurjaa settiä. Oi Marko. Mut silleen, että sit siitä aika monet ajatteli, että sit se koko Markon kirja oli sitten ihan pelkkää paskapuhetta, että jos niinku se on kirjoittanut, että me oltiin parhaita kavereita ja sitten toinen ei niinku mainitse sanallakaan sua siinä kirjassa, niin sitten tulee semmoisia kysymyksiä, että no oot sä edes tavannut koko tyyppiä? Onko Marko edes ollut Los Angelesissa? Niin siis semmoisia kysymyksiä niinku on tullut, mutta kyllä niinku siis kyllä varmaan on ollut ja silleen ja varmaan on tehnyt jotain, mutta sitten, että onko ne nyt ihan niin läheisiä ollut kuin mitä siinä kirjassa kertoo, niin no ei välttämättä. No, tämä on kyllä aika huvittava. Ymmärrän Mehiksen kannat. Joo. Ai vitsi. Mutta toikin on just toi, että välillä olisi parempi vaan olla hiljaa ja odottaa silleen, että sit jos se kirja olisi tullut ja se olisi mainittu, mutta nyt hän on tehnyt eka kirja ja sit siellä on. Mutta aika surullista. Toivon kyllä Markolle, että se tosta selviää. No eiköhän. Saa jonkun maininnan. Onhan se kuitenkin kova juttu, siis eiköhän se siellä ole ollut, mutta surullista, ettei Stara sit mainitse. Joo, kyllähän sitten jos miettii tommonen joku maailman tähti niin kuin Kobe Bryant, niin sillä on varmaan aika paljon kaikkia tyyppejä, jotka auttaa sitä sitten kaikenlaisten asioiden hoitamisessa. Niin sitten, no joo, mutta jos niin kuin joku oikeasti olisi niin kuin sen paras kaveri, niin kai sen varmaan mainitsisi sen ehkä. No kyllä mä väitän. Riippuu toisaalta sitten vähän minkälainen suhde on ollut ja mitä tekee. Voi olla jotain syitäkin, minkä takia jotain tyyppiä ei sitten haluta mainita jossain silleen. Mutta joo, en tiedä. Silti, mutta vähän se heitti semmoisen vähän varjoisen Yrjövuoren kirjojen päälle sitten, että mitä niistä sitten ottaa. Kyllä, mutta toisaalta kun niitäkin luki, niin kyllä se välillä oli niin sellaista toisaalta sokerista, mitä se oli kirjoittanut, että kyllä siinä jo lukiessakin tuli melkein tuli oksennus suuhun, että miten se kirjoitti siitä, että miten hyviä ystäviä he olivat. Joo. No mutta se on tätä nykypäivää. Vähän semmoista
Mutta taisi se selitellä sitä, että vähän sellaisella amerikkalaisella tyylillä sitten Joo. oli kirjoittanut. Joo. No. Aina toi kirja pitää tehdä, nykyään kaikki tekee kirjan, niin sit se on vähän tommoista. Pitäisikään munkin tehdä kirja itsestäni. Niin, mitä sä kirjoittaisit siihen? Mä kirjoittaisin, miten kova jätkä mä oon. En mä tiedä, ehkä me jätetään kirja tekemään. Mutta on se nykyään vähän semmonen juttu, että ihmiset, varsinkin noin, joilla vähän nyt nimeä onkin, niin tekee. Toki tuon Marko nyt en mä tiedä. Pakkaa sen oli siitä sit puhua, kun en mä usko, että se olisi muuta. Pelkkä fysioterapia ei nyt ehkä riitä siihen, että sä kirjan teet, niin sit pitäähän se joku catchi olla, että ihmiset niinku kiinnostuu siitä. Niin Kobe Bryantin fysioterapiaksi se kuulostaa ihan mehukkaalta jo. Joo. Joo, kyllä olisi sitten ollut tuolla Los Angeles Kingsissä kanssa. Joo. Mut joo. Mä oon kirjoittanut muutaman e-kirjan. Ai oot? Joo. Okei. Mitä sä oot kirjoittanut? No mä kirjoitin 2018, kun silloin oli semmossa, mikä se sanoisi, muutin elämäsuuntaa aika paljon. Mä olin käyttänyt päihteitä aika paljon silloin nuorempana ja silloin elämä oli oikeastaan aika sellaista päihteiden käytön täyteistä 2018 kesällä. Sitten mä lopetin sen ihan niinku seinään ja sitten kirjoitin e-kirjan, johon mä kirjoitin kaikki ajatukset ja tunteet, joita mä olin padonnut sisälleni siihen mennessä. 2 viikossa jotain, vähän reilu 100 sivua, olisiko siinä 130 sivua tai taas semmoista. No meillä on runosuoni tullut. Se on aika hyvä tapa kyllä. Joo, no mä lähdin silloin tonne Nepaliin ja mulla oli tarkoitus siellä kirjoittaa ja sitten mä menin Intiaan ja oli tarkoitus siellä kirjoittaa ja en mä saanut mitään siellä kirjoitettua. Sitten mä menin Amsterdamiin ja Amsterdamissa sitten lopetin sen päihteiden käytön. Siellä sitten kirjoitin pari viikkoa. Joo. Aika makea. Joo. Nosta kuuluu. Eihän tehnyt sit niinku jotain siistiäkin siinä samalla. Tommonen on kuitenkin sitten, jos sä saat se kaiken ulos silleen järkevästi, niin varmaan ihmisetkin kuitenkin sit tommosia tarinoita mieluusti. No en mä tiedä miten järkevästi, mutta jotain. Aina mä pakotin, mä olin itse asiassa töissä semmoisella smoothie-kojulla pilkkomassa hedelmiä ja puristamassa mehuja ja sekoittamassa smoothieita. Me tehtiin 11 tuntia putkea sitä, tai siis 11 tuntia päivässä tehtiin vaan sitä duunia. Se oli aika hullu puolalainen pomo siellä ja se sitten haukkui mua joka päivä idiotiksi. Niin kuin se ihmetteli, että se ei ole koskaan tavannut ketään niin tyhmää ja hidasta ihmistä kuin minä. Ja mä ajattelin, että okei, jos mä pystyn tätä duunia tekemään 11 tuntia päivässä niin kuin ilman pienempiäkään taukoja, niin mitä jos mä käyttäisin tästä vaikka, ottaisin 6 tuntia päivässä ja mä kirjoitan sen 6 tuntia joka päivä, niin mä saisin varmaan aika nopeasti kirjoitettua sen kirjan, mitä mä tulin tänne kirjoittamaan. Sitten mä lähdin sieltä ja aloin sitten kirjoittaa ja silleen se tuli aika nopeasti sitten valmiiksi. Mutta oliko se semmoinen niinku koju, missä niitä hedelmiä pilkottiin? Joo. Torilla. Se oli semmoinen ensimmäinen askel sellaiseen niinku säntilliseen elämään siitä semmoista päihteiden käyttäjän elämästä. Joo. Aika hauska. Ja ne maksoi kuitenkin jotain fyrkkaa. Joo, mä sain 80 päivässä. Okei, no niin. Duunipäivän jälkeen. Ihan siisti. Joo. Sitten sä sait sovittua vielä ajatkin, että mä oon vaan 6 timmaa ja sitten... Ei, kun mä lopetin siellä ja mä aloin kirjoittaa. Siis mä en jaksanut sitä. Se oli, ehkä mä jaksoin 2 viikkoa kuunnella sen pomon semmoista, että se oli koko ajan niinku, se oli aivan siis sairas äijä. Joo. Siis se huuti ja raivos ja kaikki mahdolliset semmoiset huonon käytöksen merkit, mitä ihmisellä voi olla. Niin ne sillä kyllä oli. Ai vitsi. Se oli niinku siis ainut paikka, minne en voinut kuvitella mitään paikkaa, minne mä voisin päästä duuniin. Oli Amsterdamissa ja ei ole mitään kouluja käynyt tai mitään semmoista. No niin, ei ollut, siis silloin varsinkin, että mitään muuta tehnyt kuin poltellut pilveä edelliset muutaman kuukauden matkustelu ympäri maailmaa. Niin sulla ei ole mitään, onko se peruskoulu käyty? Lukion mä oon käynyt. No sit käynyt kuitenkin? Joo. Okei, no. Se on ihan hyvä. Joo, ajattelin tuossa ensi syksynä käydä vielä korottamassa arvosanoja. Mä oon nyt hakenut kouluun ja opiskellut aika paljon matematiikkaa ja fysiikkaa tässä kevään aikana. Ja olisi tuossa kesäkuussa pääsykokeet ja
Se on jäänyt harmittamaan, että mä en kirjoittanut pitkää matikkaa lukiossa, niin mä ajattelin käydä kirjoittamassa syksyllä sen. Onko se jotain, mihin sä meinaat niinku hakea opiskelemaan? No mä hain siis tonne, mä hain Lappeenrantaan ja Tampereelle ja sitten Helsinkiin diplomi-insinööriksi opiskelemaan. No niin. Mutta toivottavasti pystyisi mahdollisimman paljon tekemään etänä ja Niin toivottavasti pääsee sisään. No. Mutta joo, semmosia suunnitelmia. Joo. Näin se elämä muuttuu. Kyllä. Eka ollaan hedelmäkorissa ja vähän maistuu kaikki ja sitten yhtäkkiä diplomi-insinööri. No, siihen on vielä Ei, mutta me vähän kyllä. Se on Panu on diplomi-insinööri. Älä nyt vielä hakemasta. Siis suunnitelmat kerkee muuttuu vielä 100 kertaa. Että Niin, no mulla on vähän semmoisia taipumuksia, että innostun jostain asiasta ja sitten jossain vaiheessa kiinnostukset muuttuu. Että No, mutta toi kuulostaa ihan siltä, että sullakin on vähän ylivilkkautta sitten. Sama se on. Mulla on ihan hirveästi kaikkia ideoita. Mutta toisaalta tuossa on hyvä se, että sit kyllä aina jotain saa aikaiseksi. Että tästä vaan tehdä. Niin, ehkä jos sitä lähtisi jotain oikein niinku diagnoosia hakemaan, niin ehkä sitä voisi jonkun saadakin. Niin. Mutta en mä tiedä, en ole kokenut ainakaan itse sille vielä tarpeelliseksi. Ei, jos ei se häiritse mitenkään. Että tässä päästään tähän, että en mä oo. Kyllähän sitä niinku aina kuulee kaikkea, mutta ei se, tai siis että ajatukset olisi ihmisillä, että on vaikka, että sä oot vähän niinku ADHD, mutta eihän se, jos se elämä niinku on nautinnoista, se ei vaikuta siihen, sä pystyt normaalisti. No en mä sitä voi sanoa, että ei se vaikuttaisi, tai että silleen kyllähän se niinku, totta kai vaikuttaa jollain tavalla niin, semmoinen just näin. elämää ja erityisesti läheisten elämää ja sille. Niin, no se. Sille, niin, no, tää on se näkökulma, mitä ei tule ajatelleeksi varmaan hirveän usein. Silleen, mutta sitten, että viittiikö sitten pelkästään läheisten takia hakea jonkun diagnoosin ja lääkityksen johonkin, koska sitten, no en tiedä, ei ainakaan vielä. Jep. No, mutta sitten jos menee oikein pahaksi, niin pitää sanoa sulle, että nyt Panu, nyt. Niin. En mä tiedä, että voiko se nyt niinku, jos miettii tätä nykyistä tilannetta ja vertaa siihen, mitä se on ollut vaikka joskus just 7 vuotta sitten, niin kyllä tämä aika paljon parempi tällä hetkellä on, mitä silloin. Että niin kai sitä oppii jotenkin vähän myös itteensä silleen siinä matkan varrelle tietää, milloin niinku vetää kierroksille ja milloin rupeaa. Et mä oon huomannut se, että on niinku, nytkin tuossa silleen, kun on frendejä, jotka niinku selkeästi sanoo vaikka, että hei, et nyt sä vähän taas innostuit turhaa, että jos sä rupeat 700 asiaa tuossa järjestelemään samaan aikaan yhtäkkiä, niin se on ihan hyvä, että joku sanoo, että oot sä nyt tietoinen, että et sä kaikkea voit tehdä niinku samaan aikaan. Niin kyllä se heti stoppaa, kun taisi, että okei, tuolta se tuli nyt, että nyt mä en vaan itse tajunnut, että mulla on käynnissä tässä vähän liikaa asioita, että otetaan, että mulla oli kyllä paljon, mä oon välillä sillä, että se on jeesannut itseä ainakin paljon. onko sulla joku diagnoosi tähän? Ei todellakaan, ei ole. En mä tappele vastaan, mulla on mitään ollut. Mä oon vaan tämmönen. Mutta siis se on sitä kaikkea, noin aina väittää, että ihmiset niinku läheltä. Että. Mutta. Niin kyllä semmoinen, ehkä en tiedä, toi ylivilkkaus on semmoinen, mitä en niinku itse en ole niinkään ajatellut, mutta sitten semmoinen jaksottainen, semmoinen ehkä maanisen ja depressiivisen ja niinku tämmöinen, että mulla saattaa olla, että mä innostun jostain asiasta, että mä teen sitä tosi paljon. No. Ja sitten tulee semmoinen, että lopahtaa kiinnostus ja sitten en tee yhtään tai en tee välttämättä mitään. Ja sitten se taas uudestaan iskee joku innostus. Ehkä siis sama asia tai ehkä johonkin ihan täysin uuteen asiaan. Ja silleen on Joo, semmoista. toi on kyllä. Toi on hauska. Mä just eilen aloitin palapelin, missä on 1000 palaa. Ja sit nyt siis 6 tuntia mä oon se palapelin kanssa ja mä en pysty lopettamaan. Mä oon niin semmosessa zonessa, että nyt mä hakkaan nää kaikki kiinni tänne. Sit mä etin niitä, kun joku, tiedätkö, sellainen, ihan kun mulla olisi joku piikki jossain lihas, joka ei niin kuin anna mun edes lopettaa. Kun mä yritän nousta siitä tekee jotain muuta, niin se ei anna, vaan se painaa mut siihen tekee sitä palapeliä. Et se oli, no, mutta ne on vielä fiksuja juttuja, että ei tuu silleen, että voisi sitä hölmönpääkin tehdä.
Niin, kyllä. Ja jos esimerkiksi itsellekin nyt nämä kiinnostuksen aiheet on ollut niin kuin matematiikan opiskelu ja fysiikan opiskelu, niin ei ne nyt niin kuin silleen semmoisia kaikista huonoimpia Ei todella. aiheita, mihin voi hurahtaa ihminen. Ja jos siitä kiinnostuu vaikka kuukaudeksi tai 2, niin ihan sama sinänsä, että jos se, sitten seuraavaksi voi vaikka kiinnostua jostain klassisesta musiikista tai jostain tämmöisestä tai vaikka lukemisesta tai jotain. Niin nämä on niin kuin silleen kohtuullisen kuitenkin harmittomia, mutta toisaalta sitten jos haluaisi oikeasti saada näissä missään tahansa hyviä tuloksia, niin sittenhän olisi fiksua tehdä sille, että vaikka 20 minuuttia päivässä joka päivä 5 kertaa viikossa 5 vuoden ajan. Kyllä. Niin okei, varmaan saisi parempia tuloksia kuin sillä, että 6 tuntia päivässä kuukauden ajan. Jep. Tämä on totta. Jep. Tämä on totta. Hui, meinaa kylmä tulla. No ehkä vähän joo. Mulla ei kato perikierron niskas, mä oon niin jumissa kaikkea. No miltä tuntuu tällä hetkellä? No yleisesti aika hyvältä. Siis jos tämmöiseen yleiseen niin kuin mielentilaan viittaat, niin... No miltä kehossa tuntuu tällä hetkellä? No siis keho on muuten ok. Mä huomasin vaan, mulla on vähän mennyt toi lapa-hartiaseutu jumiin, niin se nyt silleen, sanotaan, että se enemmän ärsyttää, kun haluaisi olla ihan, ettei olisi mitään tässä varsinkin matsia ennen, mutta muuten keho tuntuu hyvältä. Kaikki on tuossa treeneissä toiminut, vaivoja ei ole ollut. Mulla repesi sivuside kyllä tuossa alkuvuodesta, mutta se oli viikkojen homma. Mutta muuten ei ollut mitään. Ja... Polvesta sivuside? Joo, tosta sisältä, tosta se meni. Kävitkö kuvauttamassa? Ei tarvinnut kuvauttaa, kliinisellä tutkimuksella ne totesi. Okei, oliko se ihan kokonaan revennyt vai? No ei vissiinkään, kun se sanoi mulle vaan, että koetan nyt olla vähän aikaa himassa ja silleen istin. Niin mä otin reeneistä vähän taukoa ja oli siinä niitä kuntouttavia liikkeitä, mitä mä tein jonkun verran. Niin sillä se meni. No, ei siinä ole ollut mitään nyt. Että voi olla, ettei se ollut kokonaan revennyt, kun se oli vaan se kliininen tutkimus. En mä tiedä millä... Niin eikä se, jos se kunnolla repeisi, niin en mä tiedä, että korjautuuko se muutamassa viikossa. No just se. Jep. Mä oon kyllä niin kiitollinen siitä, että mun polvet on ollut ehjät teinivuosista saakka. Joo. Jopa ihmetellyt sitä, että miten se on mahdollista. Mutta no, kiitollinen olen. Joo. Ja toi on, kun puhuttiin aikaisemmin siitä tunteesta, niin se on aika hyvä semmoinen linkki tunteisiin mun mielestä, kun alkaa miettimään kehollisesti sitä asiaa, että miltä kehossa tuntuu nyt tällä hetkellä. Joo. Niin se on semmoinen aika... Vitsi, jätkältä tulee kyllä hyviä poimintoja, koska toihan on niinku, se on ehkä itsellekin ollut työkalu. Se on muuten oikeasti ollut työkalu viime aikoina, varsinkin kun tuli paljon vaivoja ja se rupesi tietyllä tavalla menee tunteisiin. Et kun ihminen kuitenkin ensimmäinen vaikka fiilis kaikesta on vähän semmoinen, mullakin on ollut aina ärsyyntyminen, että hitto, että taas toi olkapää vähän vaivaa, taas toi nilkkaa tai mikä ikinä se on, niin sitten niinku tuossa tajus vaan viime vuonna, kun oli paikat myös ehjänä välillä, niin kuinka siistiä oli käydä vaikka koiran kanssa jollain pitkällä lenkillä, kun mikään ei vaivannut ja sä sait nauttia niin kuin silleen terveestä kropasta. Niin kyllä se toi on tosi hyvä työkalu niin kuin ihan yleisestikin. Niin, että semmoinen, että iloa voi tuntea siitä, kun alkaa miettimään, että miltä minun kehossa tuntuu tällä hetkellä. Sitten no ei tunnu oikein miltä. Ja se voi olla semmoinen iloaihe, että ei satu mihinkään. Jep. Ettei se ole vaan pelkästään semmoinen itsestäänselvyys, että on kivuton keho. Joo. Ja muutenkin sitten mä sain tuossa viime vuonna aika paljon harrastaa semmoista tunnetyöskentelyä. Niin, no se on semmoinen, mitä sitten on käyttänyt paljon. Että kysynyt sitä kysymystä usein itseltä, että miltä minusta nyt tuntuu ja miksi. Ja sitten siihen liittänyt sen, että miltä mun kehossa tuntuu. Joo. Toi on kyllä hyvä. Kyllä se auttaa niinku pääsee yli varsinkin semmosesta niinku turhasta negatiivisuudesta ja ehkä semmosesta niinku... Se auttaa semmoisenkin, että jos tuntuu, niinku, että nyt niinku joku asia vituttaa ja ahdistaa ja masentaa, niin silloinkin voi miettiä, no miltä mun kehossa tuntuu nyt. Ja usein, no ei oikein miltä, että mikä mua tässä oikeastaan sitten edes, että missä se ahdistus ja masennus tai joku on, mikä mua nyt häiritsee, että ei sitä oikeastaan ole olemassakaan. No, mutta just sehän on, kaikki tulee jostain niin kuin ulkopuolelta. Se on jotain sellaista, mikä
Toihan on sen aika hassu, että kyllä mä vaan, kai se mieli sitten ei osaa eritellä niitä, mutta sitten se pitää vaan justiin palata siihen kysymykseen, että miltä mun kropas tuntuu. Että tämähän on ihan kondiksessa. Kaikki pelaa vitsi. Jep. Nyt näkyy, että tuolta tuli mehissikumppanitkin jo lounastunnilta takaisin. Nyt mä luulen, että me ollaan jo vähintään tunti tässä kyllä. Joo, eiköhän. Varmaan ylikin. Ollaan ihan varmasti. Onko jotain semmoista, mitä vielä haluat sanoa tai käsitellä, jotain asiaa tai aihetta? Ei varmaan mitään se erikoisempaa. Et seuratkaa vaan matkaa, niin kyllä tässä tavoite on löytää niin kuin itsestään paras kyllä tässä lähivuosina. Et se on ehkä mitä haluaa. Et sitä en ole vielä päässyt edes, tai se ei ole vielä tullut. On se onnistumisen, mutta ne ei ole niinku se paras Joona siellä häkissä. No minkälainen se on? Se on semmoinen, joka nauttii niinku siellä ottelun sisällä tekemisestä ja mikään ei tule väkisi, vaan siellä löytyy sit kaikki. Mulla on aika iso työkalupakki, mutta mä kannan sinne aina vaan sen vitun vasaran. Et nyt mennään. Sitä mä vielä niinku jahtaan itse. Ja se tulee olemaan sit hienoa, kun se löytyy. Joo. Nähdäänkö lauantaina sitten? Mä toivon, että se lähdetään nyt lauantaina. Mulla on ihan hyvä fiilis, että lauantaina mä pääsen tosi lähelle. Nyt se ottelutauko tulee ehkä siinä, katsotaan miten se lähtee tosta. Mut kyllä mä sinne niinku menen hakea nimenomaan sitä nyt, ja se on tavoite. Mutta tärkeintä on kuitenkin nyt se voitto, nyt se alla, että mä menen voittaa ton matsin. Joo, siitä tulee hyvä matsi. Mä oon nähnyt Kevin Niemisen treenaavan muutaman kerran. No. Silloin treenattiin jonkun verran, se treenasi loopilla silloin kun mäkin olin siellä. No. Ei ole koskaan sparrattu tai treenattu yhdessä, mutta on nähnyt vierestä ja on ainakin semmoinen mun kokemusten mukaan tosi määrätietoinen ja sellainen ahkera treenaamaan. Ja varmasti odotan, että tulee hyvä matsi. Joo, ihan varmasti. Se on ihan hyvä, jos se reenaa. Joo. Mä oon kanssa siellä sitten Ice Cageissa jeesailemassa Maxia järjestelyjen kanssa, niin me nähdään sitten tuossa perjantaina jo punnitusten yhteydessä. No niin, hyvä. Seuraavan kerran viimeistään. No niin, loistava. Okei. Yes. Kiitos Joona. Ei mitään.